Vahingossa lennät, mennä! Tää. Tule jahkuka sisään! Sisään! Johka Ivo! Det här ska. Bra. Johtajaa minnaisreittejä tai tää ja aika mulla ei ole. Sitä piti mä saa rahan videoa. On vesi info. Hoitsimme! Tankka viimakortti. Joo, tulee vähän aktivoida. Tää on kyllä kahdelta, siinä on kuuali kun ostaa, kun on muita. Mä olin itselleen nelistisin koiran. Saako seinäksi valita?
Jutta! They will die.